Morjesta. Moro, Me ollaan täällä tänään testaamassa iskeviä akkuruuviväntimiä ja tarkoitus on selvittää, että minkä merkin ja mikä laite on nopein vääntämään näitä 120-vuotiaita yleisruuveja tuohon puuhun. Me ollaan siis Helsingin messukeskuksessa täällä Fimpint-messuilla ja väkeä on tosi kivasti liikkeellä ja nyt me ruvetaan hommiin sitten selvittämään se, että mikä ruuvari näistä 4 eri merkin edustajasta on nopein. Eli meillä on DeWaltia, meillä on Boschia, meillä on Makitaa, meillä on Milwaukeeta. Joka merkiltä on 2 eri laitetta. Ensin selvitetään, että kumpi DeWalti on nopein, sitten selvitetään kumpi Bosch on nopein ja niin edelleen. Sen jälkeen, kun on selvitetty kultakin merkiltä nopein laite, sitten ruvetaan niitä tekemään ristiin ja toinen menee ronssiotteluun ja toinen loppuotteluun. Ja sitä rataa saadaan selville sitten voittaja. Lopuksi vielä testataan ristiin hitain ja nopein ja vaihdetaankin sitten sinne vähän erilainen ja erimerkkinen ruuvi, niin nähdään, että mikä vaikutus on sitten varsinaisella ruuvilla sitten, mitä ruuvataan. Se saattaa myös yllättää, eli kannattaa seurata loppuun asti. Mutta mulla on kaverina Ilkka. No niin, morjesta vaan. Jo monelle tuttu. Ja Ilkka on toisen poran ohjaimissa ja minä olen toisen poran ohjaimissa. Ja ensimmäisenä otetaan DeWaltit ja selvitetään. Tässä on 2 eri mallia, molemmat on 18-volttisia malleja. DFC 850. Ja mä luotan tähän 860. Eli pikkuinen kokoero, tehoero. Oletuksena olisi, että tämä olisi nopeampi, mutta se selviää nyt. Meillä on tässä tosiaan liimapuupalkki. Samaan puuhun molemmat ruuvaa ja tiukka materiaali, kuiva puu, mihin ruuvataan ja lähdetään kokeilemaan. Ei palaakaan. Joo, tässä oli selkeä vastaus. Eli 860 oli selkeästi nopeampi kuin tämä 850, joten nostetaan nyt selkeyden vuoksi hitain DeWaltti sitten tänne lattialle. Laitetaan se sinne. Nopein jätetään tuohon. Otetaan sitten seuraavaksi Boschin laitteet. Tässä on GDX 210. Tämä on GDR 220. Tässä on periaatteessa 10 newtonia enempi kuin siinä. Tässä on muuten hauska yksityiskohta tässä Boschin vehkeessä. Tämä on iskevä ruuvivääni, mutta tässä on myös pulttikara. Näyttää puolen tuuman. Se on puolen tuuman kara. Eli tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta tässä koneessa, mutta lähdetään katsomaan kumpi näistä on nopeampi. Tämä ei mennyt nyt maaliin. Mä luulen, että tässä on nyt virtaongelma, joka meidän täytyy ratkaista. Otetaan Makitat. Makitat. DTD 153. Ja 172. Kyllä. Se onkin aika pienen kokoinen. 172, vaikka on pieni kokoinen, on pikkusen pippurisempi kuin tuo, 20 newtonia enempi, että pitäisi pärjätä tässä. Okei, no sehän jää nähtäväksi. Totta se on, että se oli vähän nopeampi. 172 pärjäsi tässä. Kyllä, joo. Laitetaan 153 sinne ja jätetään nopeampi sitten siihen. Viimeisenä selvitetään Milwaukeein. Ja kumpikos näistä nyt, Ilkka, on sitten oletettavasti tehokkaampi? Kyllä tämä Fidi 3, tämä on aika uusi malli Milkkarilta, yli 220 newtonia tässä, että kyllähän tämän pitäisi pärjätä. Vaikka tuokin on super pieni, mutta siinäkin on melkein 200 newtonia tossa ja erittäin kovat kierrokset. Mutta kyllä mä veikkaan, että tämä Fidi 3 pärjää. Mulla oli kerran semmoinen vanha Mersu henkilöauto, niin siinäkään ei ollut näin paljon vääntöä. Mutta lähdetään kokeilemaan tämä. Selkeä ero oli siinä. Kyllä Fidi 3 oli Milwaukeesta selkeästi nopeampi. Nyt on selvillä tämä finaalin nelikko ja seuraavaksi sitten ruvetaan taistelemaan merkit vastakkain. Ja lähdetäänkö näillä? Lähdetään niillä liikkeelle, eli otetaan ensimmäinen osaottelu. Milkkari vastaan Bosch. Eli tämä on nyt välieräottelu. Kun selvitetään finaaliin menijät, niin Bosch vastaan Milwaukee. Ja lähettäjä antaa äänimerkkiä.
Kyllä Milkkari pesi vei selkeästi. aika selkeästi pesi Bossin kyllä. Että Eli Milkkari on finaalissa. Milkkari on finaalissa ja Bossi on pronssiottelussa. Ota sä se Makita, niin mä otan tän Devaltin. Otetaanko vaikka tuohon? Kyllä näyttää, että se on ehkä milli ylempänä tää mun ruuvi, mutta mä voin antaa sen verran sulle etumatkaa sitten. Ja nyt toinen finaaliin meni ja selviää nyt. Kyllä Devaltti meni tästä, vaikka mulla oli se milli pidempi. Ja vaikka oli milli, ei auttanut. Eli Makita menee pronssiotteluun ja no niin, Devaltti ja pronssi Milwaukee. ensin. Ratkaistaan pronssi ensin. Eli nyt meillä on vastakkain Makita ja Bossi. Samanväriset Likimain veljekset. 172 Makita ja GDR 220 Bossi. Kyllä. Toinen Japanista ja toinen Saksasta. Nyt katsotaan kumpi on nopeampi. Makita vei todella pienellä marginaalilla No niin, pronssi hyvä sijaan. Makita. Hyvä Makita. Sitten testata toiseksi, kun ei lähettää. No, Kyllä mä uskon, kyllä että se on aika hyvä. oli aika hyvä Ja kuitenkin nyt tulos. finaali. Nyt selviää sitten, onko Milwaukee vai Devaltti kenties. Ja Milkkarilta Fidi 3. Ja täältä DFC 860. 860, joo. Kyllä, DCF, kyllä. Ja kultamitalin kohtalo. Kyllä se nyt oli niin, että Devaltti oli nopeampi. Kyllä se Devaltti vei. Mutta siis tavallaan kyllä noiden arvojen valossa Devaltin pidikin viedä. Tässä on melkein 300 newtonia, 282 newtonia ja tässä 226 newtonia. Että kyllä tämän niin kuin periaatteessa pitikin viedä. Mutta nyt meillä on tässä järjestys selvillä näin. Ja tässä on se järjestys. Ja me on nyt testattu tällä yhdellä ja samalla ruuvilla, niin tehdään vielä semmoinen testi tähän perään, että vaihdetaankin vähän ruuvityyppiä ja katsotaan, että kumpi se loppujen lopuksi vaikuttaa enempi. Onko se tuo kone vai onko se ruuvi? Meillä on täällä 3 eri ruuvia nyt testissä. Me ruuvattiin tällä tämmöisellä leikkaava kärkisellä. Tässä on itse asiassa tupla leikkaava kärki, tämä yleisruuvi, jolla nyt testattiin kaikki. Tällä on testattu. Sitten meillä on täällä Klimasin ruuvia, joka on harvakierteinen ja erittäin kevyesti kiertyvä. Ja sitten meillä on Spaxin ruuvi, joka meillä nyt sanotaanko näin, että oletuksena on, että tämä Spaxi on kyllä aika kova tässä lajissa. Mutta testataan tällä voittajakoneella vielä sitten nämä kaikki 3 ruuvia, että miltä se vaikuttaa. Ja valitaan sitten nopein ruuvi ja hitain ruuvi ja sitten vaihdetaan vielä voittaja ja neloskone ristiin, että mikä tässä oikeasti merkkaa. Niin testataan tuosta nyt ensin. Ensin pistetään tällä Devaltilla tämä meidän äskeinen kisaruuvi. Se menee hienosti. Vedetään tuosta Klimasi. Tämä on ProMartin myydyin yleisruuvi. Se lähti suunnilleen tolta korkeudelta. Se sukelsi. Se oli selkeästi nopeampi. Sanotaanko näin, että se meni noin 40% nopeammin ja Kyllä. pistetään tuosta vielä Spaxi siihen samalle huudeille. Se vähän syvemmältä lähettiin. Siinä ei hirveän iso eroa ollut. Itse asiassa Klimasi ja Spaxi oli tuossa kohdassa puute ja tällä koneella niin kuin erittäinkin tasoissa. Tehdäänpä silleen, että otetaan Klimasi ja tämä meidän vertailuruuvi ja tehdään näistä nyt testit voittajakoneen ja sitten tämä, joka jäi 4. näiden koneiden välillä. Ja otetaan nyt tähän puuhun. Tässä on meillä hyvä puu. Niin pistetään tähän Klimasi. Klimasin ruuvia ja tuohon Kyllä. pistetään sitten nytten tämä meidän testiruuvi, vertailutestiruuvi. Kyllä. Ja onko meillä korkeudet nyt Siinä aika ehkä lähellä? aavistuseroa on, mutta hyvin lähellä se on. Ja onko niin, että otetaan tälle hitaimmalle koneelle nyt se Juuri näin. Klimasin ruuvi ja sitten nopeimmalle finaalissa olleelle laitetaan sitten voittanut kone Devaltti sitten hieman
hitaammaksi oletettua ruuvia ruuvaamaan ja katsotaan, miten tässä kisassa käy. No niin. Mä aavistuksen myöhästyin tuosta lähöstä, mutta nähtiin, että aivan järkyttävän paljon nopeampi oli tämä Bossi, kun sillä oli nopeampi ja kevyemmin kiertyvä ruuvi. Se oli aika selkeä se ero. Otetaan vielä uusiksi. Voiko se oikeasti olla noin iso? Otetaan uusiksi. Voiko se oikeasti olla noin iso se ero? Siinä on vähän ehkä kovempi puu kuin toi äskeinen. Heikoimmalla koneella nopea ruuvi ja voimakkaimmalla koneella pikkusen tahmeempi ruuvi. Mä pikkusen ruuvaan tätä. Nyt mä luulen, että ne on aika lailla sama. Otetaan uusinta. Ja mä lähetän meidät matkaan, niin meillä on helpompi tämä homma hoitaa. N-Y-T. Kyllä se vaan näin on. Suurempi merkitys on sillä ruuvilla kuin koneella. Kyllä se tämä kärki niin tietysti paljon ratkaisee, tai tuolla kärjessä se salaisuus on. Että tietysti tässä tämä meidän testiruuvi, tässä on niin kuin loivin nousu. Loivin nousu, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että se pitäisi kiertyä hitaammin, mutta toisaalta se pitäisi olla kevyempi kiertää. Mutta kuitenkin tämä kärki täällä ratkaisee kaikkein eniten. Eli täällä niin kuin näissä kahdessa ruuvissa, Spaxissa ja tässä Klimasin ruuvissa, niin tässä rungossa on täällä ihan kärjessä, heti kun tämä kartio loppuu, niin täällä kärjessä on tämmöinen paksunnos. Se on niin kuin kaikkein paksuin tämä runko on tuosta kärjestä noin sentin päästä. Ja se tekee niin kuin tavallaan tilaa tälle koko loppuruuville, ja se loppuruuvi kiertyy sitten kevyesti. Ja Spaxissa se on tehty tuollaisella neliökärjellä. Eikä se on neliön mallinen tuo runko, se jyrsii hyvin sinne tilaa tälle loppuruuville. Tässä Klimasin ruuvissa siellä on tuommoiset pienet jyrsirivat tuolla paksunnoksen kohdalla ja sama vaikutus. Ja sitten tietenkin tässä, mikä Spaxissa on ehkä markkinoiden paras, niin tässä on tämmöinen aaltokierre. Eli tässä kierteessä täällä kärjessä on tämmöinen aaltomainen kuvio, joka sitten samalla myöskin niin kuin rikkoo sitä ja tekee tälle kierteelle tilaa sitten siihen ruuvaukseen. Ja kyllä se näistä pienistä niin kuin yksityiskohdista se tulee sitten se keveys. Tietenkin pinnoite on toinen. Spaxissa käytetään viroksi pinnotetta kaikissa Spaxin ruuveissa ja se on varmasti niin kuin liukas pinnotteena verrattuna sitten nämä on niin kuin sinkkipintaisia nämä kaksi muuta. Et se on niin kuin Spaxin etu. Et ehkä se tuossa ne tärkeimmät pointit on, mistä se nopeusero tulee. Joku halusi, että testat hitaammalla ruuvilla makeita vastaan milkkari. Hitaimmalla? Joo. No niin. Makeita vastaan milkkari ja hitain ruuvi. No sehän voidaan vielä tämmöisenä bonusnumerona ehdottomasti tehdä. Ja hitain ruuvi oli nimenomaan, jolla me tehtiin vertailut. Kyllä. Ja otetaan täältä tämmöinen ihan ehtä puu tuosta noin. Kyllä, tässä on hyvä. Joo. Ja testataan tuo, että se on sama. Pysäytä. Tuolta vielä aavistus alemmaksi. Noin. No niin. Loistava. Kalibroitu mitta on ollut käytössä ja yleisön pyynnöstä. Paikoillanne valmiit. Nyt. Kyllä milkkari vei tän. Kyllä milkkari vei. Ja on tässä on 50 newtonia joo. melkein enemmän kuin tässä Makitassa, että kyllä se näkyy tuossa nopeudessa. Pitikin. Mutta lopputulemana kuitenkin sitten se, että jos sä omassa työssäsi paljon joudut ruuvaamaan ja on vaikka ollut semmoista ongelmaa, että koneet hajoaa ja ei kestä, niin ruuvilla on yllättävän suuri merkitys siihen asiaan ja voidaan tulla käymään teillä ja ratkaista näitä ongelmia yhdessä, vaikka vaihtamalla sitä sun käyttämää ruuvia. Vetolujuuksissa on todella vähän eroa, kun laitetaan ja lähdetään repimään sitä puusta sitten irti, niin näinhän se on mitattu. Joo, siis siinä vaikuttaa tämmöiseen massiivipuuhun, jossa siinä vaikka tämä hitain ruuvi tässä tapauksessa on semmoinen, joka selkeästi eniten halkaisee puuta. Mutta tämmöinen kun on massiivinen puu, niin sitä halkeimista ei tapahdu. Ja varmasti käytännössä näin, että silloin siinä tulee niin kova se halkaiseva voima ja se niin kuin näkyy sitten myöskin ulosvetovoimana, että se kyllä todennäköistä on, että tässä puussa se olisi kaikkein paras se ulosvetovoima sillä hitaimmalla ruuvilla, mutta jos mennään ohuempaan puuhun, jos sitä halkeamista tapahtuu, niin se tilanne muuttuu.
Joo, se muuttuu päälaelleen. Mm. Eli silloin Mm. se ruuvi, joka menee kevyiten, niin on todennäköisesti lujiten siellä Lujiten myöskin kiinni. kiinni. Joo.